Tervetuloa Laulun iloa asiaa äänestä ja laulamista podcastin pariin. Olen Kirsi Sipinen ja johdatan sinut vieraani kanssa laulamisen maailmaan. Tänään keskustelen laulamisesta ja kuorolaulusta Inka Helinin kanssa. Ihana kun olet kuuntelemassa. Kiitos Inka sulle kun tulit haastateltavaksi. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Lähdetään liikkeelle siitä, että kertoisitko mulle millainen laulutausta sulla on? Okei. No, mä oon aina laulanut jotain jossain kotona niin kuin pienestä lapsesta. Aina niin kuin isä esimerkiksi on sillä, että ainahan sä olet äänessä, joten aina olen ollut jonkunlaisessa äänessä. Mutta sitten niin sanotusti vakavammin, eikä ole erityisen vakavasta asiasta kysymys edelleenkään, niin 10 vuotta nyt yhdessä kuorossa. Ja sitä ennen pikkasen jotain pientä muissa kuoroissa ja hiukan yksin lauluopetusta. Mutta en pidä itseäni minä niin kuin sillä tavalla laulajana, paitsi ehkä kuorolaulajana. Okei. Sä kerroitkin, että sä oot noin 10 vuotta harrastanut kuorolaulua. Monessako kuorossa sä oot laulanut? No pääasiallisesti yhdessä, mutta sitä ennen joskus kouluaikoina hiukan ja sitten niin kuin nuorena aikuisena hetken aikaa työväenopiston kuorossa. Okei, mahtavaa. Joo. No kerropa vähän, että millaisessa kuorossa sä laulat tällä hetkellä? No meidän kuoro on Kanerva-kuoro, joka on tamperelainen sekakuoro, joka on juuri täyttänyt 80 vuotta viime vuonna. Eli toisin sanoen sekakuoro, jossa me lauletaan siis äänissä niin, että on sopraanoita, alttoja, tenoreita ja bassoja. Ja meillä on monenlaista musiikkia, mutta paljon niin kuin kaikkea laulelmia, kansansävelmiä, elokuvasävelmiä, vanhastaan slaavilaisia sävelmiä, jonkin verran jotain työväensävelmiä ja sen sellaista. Ja sillai harrastajakuoro on kysymyksessä. Eli ihmisillä on hyvinkin erilainen osaamistaso ja erilainen suhtautuminen siitä, kuinka vakava harrastus on kysymyksessä. Okei, joo. No mitä ääntä sä laulat siellä kuorossa? Mä oon sopraano ja joskus harvoin, jos tarvitaan, niin saatan olla kakkossopraano, koska tykkään laulaa stemmaa mielelläni, jos on tarjolla. Okei, eli sun ääniala on ihan ykkössopraano sitten. Joo. Joo, okei. No sä vähän niin kuin mainitsikin tuossa, mutta sä oot pikkasen ottanut kuorolaulun lisäksi myös laulutunteja. Joo. Siitä on hetki aikaa, olin ehkä silloin enemmän niin kuin teini-ikäinen, mutta joo, semmoista niin kuin klassista laulua, kun mä tykkään klassisesta ja oopperasta ja sillain, niin halusin vähän päästä testailemaan ja kokeilemaan. Ja se oli varsin niin kuin antoisaa, mutta se oli myös kallista, joten muun muassa taloussyistä muistaakseni silloin lopetin. Ja eikä mulla ollut mitään intohimoja siis ryhtyä niin kuin miskään laulajaksi, vaan lähinnä se, että kun oopperat esimerkiksi on kivoja, niin niitä olisi kiva laulaa. Joo, okei. No voisitko sä vähän mulle kertoa, että miten se kuorolaulu eroaa yksinlaulusta? No mun mielestä se eroaa siitä paljon. Tai sanotaan, että mulle niinku ehkä se kaikista jännin asia kuorossa on se niinku yhdessä musiikin tekeminen, se, että meitä on monta ja siitä muodostuu joku kokonaisuus, joka on niinku enemmän kuin yhdellä henkilöllä. Yksin laulaessa, no on tietysti kivaa niin kun päästä vastaamaan siitä omastansa ja jos laulaa jonkun jutun väärin, niin sit se on niin kun vain omalla vastuulla, jos laulaa yksin. Mutta en mä ehkä nauti yksin laulamisesta niin paljon. Mun mielestä on erityisen ihanaa laulaa niin kun muiden kanssa yhdessä ja just nauttia niistä harmonioista. Ja silloinkin, jos mä laulan yksin, niin mun mielestä on kaikista kivointa laulaa sillä, että on joku karaoke-tausta tai joku soitin säestys, johon mä pystyn mallaan itseäni ja varmistaan, että mä oon niin kun harmoniassa sitten ainakin sen musiikillisen taustan kanssa. Joo. Monesti sitä yksinlaulua, varsinkin silloin, jos sä niin kun laulat sitä klassista puolta, niin sitä puhutaan vähän, että se on vähän niin kuin nuoralla tanssia. Että on niin tärkeää sitten siellä ne tietyt jutut, joita siellä sitten tehdään. Mutta kyllä toi kuorolaulun, itsekin on tosiaan kuorossa laulanut, ihan lähtenyt koulun kuoroista ja sitten ollut radion lapsikuorossa Heinz Hofmannin opissa aikanaan, että aika ihan hyvän taustan sieltä, jos aina sen jälkeenkin on harrastanut sitten kyllä kuorolauluja. Mutta se on niinku ihan jännä, kun monet niinku kysyy sitä multakin, että mitä ero on kuorolaulu ja yksinlauluilla ja sitten vähän silleen, että no joo, että no
ehkä se yksin laulu on kuitenkin vähän semmoista niin kuin yksinäistä puuhaa, joo, ja kuorossa sitten taas pitää saada vähän niin kuin se oma ääni sinne niin kuin taustaan tietyllä tavalla niin kuin mukaan, että siellä sä et voi niin kuin olla solistina sitten, kun sä taas yksin laulussa oot sitten solistina. No niin, kerro vaan. No toi on itse asiassa kyllä asia, joka on mulle tärkeä, että mä pidän sitä tosi niin kuin merkittävänä asiana silloin, että jos vaikka kuoronjohtaja sanoo, tai näyttää, että nyt pitää laulaa hiljaa, niin sit mä oon niin kuin erittäin tarkkana ja valmiina koko ajan säätää sitä omaa juttuani, koska mä en yhtään halua laulaa sillä tavalla, että tämä on joku mun sooloesitys, vaan nimenomaan sillä, että miltä se koko yhtenäinen soundi kuulostaa siinä kuorolla. Joo, se on tosi tärkeää kyllä sitten. No mikä sai sut valitsemaan juuri lauluharrastuksen? Kuulostaa kliseeltä, mutta lauluharrastus varmaan valitsi minut, koska olen kerta pienestä lapsesta alkaen laulanut, niin en mä näe sellaista maailmaa olemassa, jossa mä en laulaisi jotain jossain jollain tavalla. Se on varmaan vaan niin kuin pakollista. Toki harrastan myös muita musiikillisia juttuja, niin kuin esimerkiksi tanssia, jossa on tärkeää myös se niin kuin rytmi ja musiikki ja kaikki se yhteinen tekeminen, mutta laulu vaan on niin jotenkin hirveän luonteva tapa ilmaista itseään ja saada nauttia musiikista. Mä nautin musiikista erityisesti laulamalla, vaikka myös toki kuuntelen ja sillä lailla. Okei. Tuleeko sun ihan silleen spontaanisti laulattua kotona? Joo. Ei hirveän paljon. Ehkä, koska mä olen jotenkin turhan tietoinen naapureista, niin kuin varmaan monet tällaiset kotilaulajat, että vaikka ei ole, naapurit on kyllä oikein ystävällisiä, eikä ole mitään koskaan valittanut täällä, mutta niin hiukan laulelen kotona enemmän, mutta sitten semmoista, että jos mä oon tekemässä jotain muuta, niin sitten mä laulelen ilman, että mä huomaan, mitä mä oon tekemässä, että vaan lauluja vaan silleen pullahtelee samalla, kun laittaa ruokaa tai pelaa tai tekee jotain muuta. Okei, ihanaa semmoista spontaania, koska eilen mä just olin haastattelemassa yhtä lauluharrastajaa ja hän sanoi, että hän ei kyllä laula kotona yhtään. Oi ei. Että hänelle se ei ole niin kuin sille, että hän niin kuin käy tunneilla ja hän käy ryhmissä, mutta hän ei sitten niin kuin sillä lailla ajattele, että se olisi. Ja hirveän moni sitä sanoo, että ei tule spontaanisti laulettua, kun mä taas sillä, että mä en edes huomaa, kun mä rupean laulamaan. Joo, mulla on juuri toi sama. Harvoin mä laulan kotona sillä, että mä ottaisin asiakseni, että nyt mä rupean laulaan, ellei mä ole spesifisti harjoittelemassa jotain stemmaa tai jotain. Mutta se, että sitä laulaa vaan sitten jostain pullahtelee ilman, että on pyydetty, niin sitä tapahtuu paljon. Joo, Hanna-Riikka Siitonen sanoi mulle kerran, että hänelle tulee sillä lailla, että kun hän kuulee jonkun sanan, niin hänellä rupeaa joku biisi soimaan päässä. Tuleeko sulla semmoista? Joo, jatkuvasti. Tämä on, mikäli nyt sattuisi olla joku podcast-kuulija, joka tietää, mikä on Magic the Gathering, joka on semmoinen korttipeli, että kaikilla korteilla on oma nimensä, ja mulla on aina se ongelma, että mä meinaan rupeaa laulaa jotain, mitä tulee sitten kortin nimestä mieleen, mikä on tosi huono idea, koska silloin paljastaa, mitkä kortit on kädessä. Eli ei saa tehdä niin, mutta joo, sitä muun muassa tapahtuu. Joo. Mä oon tässä huomannut silleen, että lapsen syntymän jälkeen 16 vuotta on mulla nyt ollut perillinen, niin huomaan, että sen jälkeen mun nimimuisti on huonontunut. Toki tietysti mulla on hirveästi opiskelijoita tälläkin hetkellä, että heidän nimensä niin tuntuu, että mä oon sitten välillä sillä niin ruvennut oikein silleen, että jos mä tiedän, että siitä nimestä on olemassa laulu, niin mä sitten tavallaan silleen muistelen sitä, että okei, toi oli siinä ryhmässä ja näin ja okei. Ja sitten mä rupean miettimään niitä biisejä, että okei, että koska onhan se kiva opiskelijoillekin, että tuntisi nimeltä, että voisi sanoa, että moikka Inka tai moikka ketä siellä nyt sitten onkaan. Mutta toi on silleen, että joo. Mitä itse sitten katon. Mutta mullakin on ihan silleen, että tosiaan tulee joku sana vastaan ja sitten mä rupean vaan siitä laulamaan, että se on mielenkiintoista. Okei, mikä kuorolaulussa sua viehtää? No mulle se on tosiaan varmaan se
yhteinen laulaminen, se kuinka sitä rakennetaan yhdessä sitä niin kuin musiikkia, että se ei ole, musiikki ei ole sellaista, joka tulee niin kuin mun suusta, vaan musiikki on se, mikä tulee siitä, kun ne kaikki stemmat saadaan siihen yhteen ja se syntyy siitä niin kuin yhtenäisestä tekemisestä ja yhteisestä kaikesta rytmistä ja yhteisestä siitä, että eletään siinä, että mitä siinä musiikissa tapahtuu yhdessä sen kuoronjohtajan kanssa, niin se on niin kuin se tärkein asia. Ja sitten tietysti niin kuin ylipäänsä se, että siellä on muita ihmisiä, joiden kanssa on mukava olla ja hyvä ilmapiiri ja rentoa ja hauskaa ja oppii uusia kappaleita ja oppii uusia taitoja ja tapaa ehkä ihmisiä, joita ei muuten tapaisi. Ja meidän kuorossa esimerkiksi on se todella suuri ikähaarukka, joka on tällä hetkellä joku, niin kuin, mitä onko meillä melkein 70 vuotta ikähaarukka, niin siihen mahtuu sitten kaikenlaisia ihmisiä. Joo. No onko se laulamisen viehätys, niin onko se erilaista kuin se kuorolauluviehätys? Jos sä mietit niin kuin laulamista ylipäätään, niin tuleeko sulla sieltä, että onko siinä laulamisessa muuten jotain erilaista viehätystä kuin siinä kuorolaulussa? Joo, ne ei ole selkeästi mun mielestäni yksi yhteen sama asia. Laulaminen itsessään on kivaa, koska on vaan niin kuin kivaa tuottaa ääniä ja kivaa tuottaa melodiaa ja kivaa tuottaa musiikkia ja sillä itsekseen ja niin kuin päästellä niitä ääniä. Ja onpas tämä vaikea kysymys, varmaan joku on paremmin osannut ilmaista, että miksi laulaminen ylipäänsä on kivaa. Mutta sitten niin kuorolaulaminen mun mielestä on siihen vielä niin ihan selkeästi ekstra steppi kivaa, koska se ei ole pelkästään se, että mulla on itselläni kivaa, kun mä tuotan ääntä ja tuotan musiikkia, vaan sitten on vielä ne kaikki muut aspektit siitä, että millaista se on muiden kanssa yhdessä ja millaista se muiden kanssa niin musiikin luominen on ja sitten se yhteiselo ja myöskin just se, mä tykkään kuoronjohtajan seuraamisesta myös, mun mielestä se on tosi hauskaa, että mun ei välttämättä tarvitse tulkita itse, että miten mä haluan, että tämä kappale menee, vaan kuoronjohtaja voi näyttää mulle ihan mitä tahansa ja mä teen, mitä hän näyttää. Ja siellä, että siinä on mun mielestä jotain ihan niin kuin omaa viehätystä siinä kuorossa. Joo, ja ei tuossa ole olemassa niin kuin oikeaa ja väärää. Että jotain laulumisessa voi viehättää esimerkiksi tällä hetkellä se, että vaikka pysyy terveempänä. Jotakin toista voi viehättää se, että uskaltautuu tuottamaan ääntä. Et jollakin voi olla se, että on semmoisia klikkejä ollut, että on sanottu vaikka omasta laulamisesta, että älä laula koskaan. Ja sitten vuosien jälkeen lähtee siihen, niin se viehätys voi olla eri, kun taas sulla sun puheesta saa sen käsityksen, että laulaminen on osa sinua ollut aina. Ihan pienestä pitäen ja siellä tavallaan kukaan ei ole sit sanonut, että älä laula. Vai onko sulle sanottu koskaan, että älä laula? No jossain toisessa kerrostalossa joskus joku naapuri on sanonut, että nyt menee vähän liikaa, varsinkin kun on niitä oikein korkeita nuotteja. Tämä soprano yrittää nyt harjoitella, mutta sitä lukuun ottamatta ei. En muista, että kukaan sukulainen tai ystävä tai läheinen olisi koskaan sanonut edes silloin, kun mä täällä samalla, kun mä puuhailen jotain muuta tai pelaan lautapelejä kavereiden kanssa, niin edes silloin ne ei valita. Jotkut jopa yhtyy vaan lauluun. Ihanaa, mahtavaa. Kävit sä lapsuudessa jossain muskareissa tai oliko sä silloin kuorossa tai jossain semmoista? Oliko silloin muskaritoimintaa? Nyt täytyisi kysyä varmaan vanhemmilta tai jotain, koska mä en muista, mutta oon mä varmaan muskarissa ainakin käynyt, koska eikä se ole semmoinen, missä monet käy. Niin ja onhan mä siis, sanotaan soittanut klarinettia, mikä on ehkä vähän liioittelua siitä, mitä mä oon tehnyt, mutta olen aikoinani ollut konservatoriossa muutaman hetken ja klarinetti oli se väline, mikä mulle työnnettiin kouraan ja soittelin sitä hetken ja harjoittelin erittäin laiskasti ja huonosti. Ja jälkikäteen ajateltuna huono instrumentti mulle siitä näkökulmasta, että joku kitara tai piano tai joku, millä mä olisin voinut säestää itteen, niin olisi itse asiassa ollut mulle paljon toimivampi, koska klarinettisuussa ei voi laulaa. Joku tämmöinen muu olisi varmaan ollut se, että se olisi ehkä inspiroinut mua enemmän. Nykyään mä soitan niin kuin erittäin huonosti pianoa, yleensä kaivan joulun alla joululaulut esiin ja sitten hyvin hitaasti ja hankalasti muutamaa biisiä soitan, että mä pystyn säestämään itseäni edes pikkasen. Noniin, mahtavaa, joo. Mutta se on niinku tosi hyvä silleen, että kun joillakin on ollut sillä lailla, että se
lauluharrastus on lähtenyt sieltä vasta niin kuin aikuisiältä ja jollakin se on lähtenyt vasta sitten, kun on jäänyt eläkkeelle. Niin tavallaan sen jälkeen, niin sillä on ihana niin kuin tavallaan, että ihana kuulla semmoisia erilaisia tarinoita, että on sellaisia, jotka on niin kuin vauvasta asti niin kuin tavallaan laulanut, on joitakin, jotka on oppinut laulamaan ja niin kuin puhumaan ja niin poispäin. Että tavallaan silleen niin kuin ihana kuulla noita erilaisia tarinoita siitä. Okei, no mikä siinä muu kuorolaulussa on mukavinta? Nyt mä en varmaan osaa sanoa sitä enää niin kuin eri tavalla, koska se on se yhteisen musiikin luominen, yhteinen harmonia, nimenomaan se yhteistyö niiden muiden laulajien kanssa. Se on se mun suosikki. Plus sitten uudet kappaleet ja kuoronjohtaja ja uudet tulkinnat ja asiat, joita en ole tehnyt ja kokeillut aikaisemmin. No niin. No sit päästään siihen, että kun ollaan mukavuusalueella ollut, niin sen jälkeen mikä on kuorolaulussa haastavinta? No, joo, se on hyvä kysymys. Siis kyllä ne mulla ainakin edelleen ne stemman laulamiset, eli silloin kun on se tilanne, että joudun tai siis pääsen laulamaan jotakin muuta kuin melodiaa, kun kuorossa niitä sanotaan stemmoiksi yleensä, tai ehkä sun kuulijat kaikki tietää tämän. Mutta... Joo, sä voisitkin, toikin muuten hyvä pointti. Suomennappa mulle, mitä tarkoittaa stemma, koska kaikki ei välttämättä tiedä. No, tyypillisesti kuorossa menee niin, että jollakulla on siinä kappaleessa se varsinainen melodia, se joka on kaikille tuttu, mutta sitten koska me tarvitaan se kaikki muukin musiikki siihen ympärille, niin sitten meillä on niin sanottuja stemmoja, eli jotain harmonioita siihen, joka ei ole sama kuin se melodia. Eli voi olla esimerkiksi niin, että sopraano siellä korkealla laulaa melodiaa ja sitten muilla äänillä, jotka laulaa matalammalla, niin ne laulaakin sitten jotain, joka tukee ja on harmoniassa sen melodian kanssa, josta tulee sitten sointuja ja rytmiä ja niin edelleen siihen kappaleeseen. Joo, hienosti kiteytetty. No mutta nyt päästään siihen haastavuuteen, eli stemmat on haastavia. No onko siellä jotain muuta kuorolaulussa haasteita tulee vastaan? No siis onhan se yhdessä laulaminen sitten, paitsi että se on hauskempaa, niin onhan se myös vaikeampaa, koska mä en voi yksinäni päättää, että mun mielestä tässä kuuluu olla tämmöinen rytmi tai että tässä kohtaa mun mielestä lauletaan kovempaa ja hiljempaa ja niin edelleen, vaan se, että sen kuuluisi kuulostaa hyvin yhtenäiseltä. Meidän kuuluisi kaikkien laulajien olla samaa mieltä siitä mielellään, että mikä rytmi meillä on ja virittää se harmonia esimerkiksi niin kuin mahdollisimman hyväksi. Se on aivan ihanaa silloin, kun se on täsmälleen kohdillaan, mutta ei se aina ole täsmälleen kohdillaan, koska välttämättä me ei äänentuotannollisesti esimerkiksi osata. Mullekin käy niin, että jos mulla on joku vaikka oikein korkea nuotti laulettavana, niin jos mä yhtään jännitän tai en mieti sun oppeja tai muuta, niin sit se ei välttämättä olekaan puhdas. Tai jos on joku vaikea rytmi, jota en helposti tajua, tai esimerkiksi vaikka niin, että mulla sopraanona on joku muu rytmi kuin mitä kaikilla muilla on, tai jos olisi esimerkiksi laulan jotain kakkossopraanoa, josta on vielä pienempi määrä ihmisiä, joiden pitää osata joku pieni pätkä, niin onhan se niin kuin siltä osin vaikeampaa. Koska jos mä teen eri lailla kuin muut, niin sen kuulee, tai että se pitäisi olla niin, että se kuulostaisi yhtenäiseltä. Se on varmaan se haaste lähinnä se semmoinen rytminen yhtenäisyys, se harmonian puhtaus. Niin, että se soundi on niinku samanlainen, että tavallaan että laulatte niinku samalla tyylilläkin siellä sillä, että siellä jos joku laulaa vähän jatsahtavasti ja toinen taas niinku ottaa klassista laulua sinne, niin se kuuluu sieltä sitten niinku läpi, että siellä pitää tavallaan niinku unohtaa kaikki se semmoinen niinku muu ja tehdä semmoista yhtenäistä touhua siellä sitten koko ajan. Joo, no onko siellä jotain muuta haastetta sulla kuorolaulussa? No, mä en ole hirveän hyvä sanojen oppimisessa. Mä oon tosi hyvä lukeen sanoja tosi nopeasti. Mä oon tosi hyvä siinä, että mä ennen edellisen fraasin loppua vilkaisen, että miten mun seuraava fraasi alkaa ja sitten mä muistan ne sanat ja kyllä mä niitä myös ulkoa, siis toki opin niitä kappaleita, mutta se esimerkiksi ei ole mun vahvuus. Ja sitten koska ehkä se tyypillisin tapa, millä mä laulan muuten kuin kuorossa on karaoke ja siinä mulla on ne sanat, joita näytetään mulle,
Niin se on yksi haastava homma, ja se on myös semmoinen, jonka huomaa, koska jos kuorossa esimerkiksi, että jos joku vaikka tuuppaa hänen vahingossa jonkun ässän tai jonkun semmoisen väliin, mihin ei kuulu, mitä voisi käydä, jos mä vaikka vahingossa sanon taas, kun se oikea sana, mikä siihen piti olla, olikin vaikka ja tai kun, niin sen varmasti huomaa. Niin ehkä ne sanat on yksi asia. Mikäs muu siellä on haastavaa? En mä oikein tiedä. Meillä on niin kuin siinä kuorossa, missä mä nyt laulan, on aika sopiva määrä esimerkiksi mun mielestä harjoittelua ja sopiva määrä haastetta mulle. Että se varmaan riippuisi nyt ihan kuorosta. Jos mä menisin johonkin paljon vaikeampaan kuoroon, niin sit haasteekin niin kuin yhtäkkiä eksponentiaalisesti kasvaisi. Nyt on sellaista, että se on mulle niin kuin sopivaa semmoisena harrastuksena, johon mun ei tarvi ihan hirveästi panostaa niin kuin niiden viikkoharkkojen ohitse. Okei. Eli sä käyt ihan hirveästi treenaa sitten kotona niitä sun stemmoja vai? No yleensä en. Jos nyt on joku oikeasti sillai vaikea, tai tietysti siinä tapauksessa mä olisin ollut vaikka poissa tai kipeänä tai jotain sellaista, niin sitten mä tietysti harjoittelisin, jotta mä en ole siellä niin kuin vetämässä muita alaspäin. Mutta sanotaan, että suht vähän mä harjoittelen kotona, mutta nyt tää on myös osittain sitä, että mulla sopranona tosiaan on ehkä yliedustettuna se melodian laulaminen, jolloin mulla on helpommat oltavat kuin muilla stemmoilla, esimerkiksi altolla, jolla sitten taas on paljon stemmaa. Niin jos mulla on stemmaa enemmän, niin sitten saattaa olla, että mä myös harjoittelen kotona. Eli mä kuulen tässä nyt sellaista, onko oikeassa, että sun on helppo oppia melodioita. Joo, se varmaan pitää paikkansa. Okei, ihanaa. Siis mä myös tykkään niin kun, kuoro, jossa olen, niin tämä Kanerva-kuoro, niin se ohjelmisto on sellaista, niin kun, se on melodista. Joo. Ensinnäkin siis sillä, että sitten taas niin kun, jos olisi jotain uudempaa ja sillä missä saattaa olla, että niitä niin kun, jotain, jos olisi nyt vaikka jotain hip-hoppia tai jotain, sitten niitä niin kun, harmonioita pitäisikin luoda jollain ihan eri tavoilla. Tai sitten toisaalta tietysti joku vaikeampi, joku klassinen semmoinen, niin sitten se olisi varmaan ihan se melodioidenkin oppiminen isompi homma, mutta nyt meillä on paljon semmoisia, mitä mä ajattelen, että slaavilainen musiikki, elokuvamusiikki, kansanmusiikki, mitä näitä nyt on tällaisia, ja jotain uutta suomalaista ja Chyden, josta meillä on ollut paljon, niin niissä on jotenkin niin kuin mun järkeeni hirveän hyvät, kauniit melodiat, jotka useasti on suhteellisen helppo, ja stemmat myös monesti, niin joita on helppo mun mielestä oppia. Okei. No miten sitten tavallaan, että jos jollakin ei ole niin helppoa se niin kuin stemmojen opettelu, niin onko teillä Kanerva-kuorossa sitten jotakin sellaisia niin kuin apukeinoja, joilla niin kuin voi sitten auttaa niitä oppimista? Joo, on. Ja siellä ihan siis niin kuin viikkoharjoituksissa yleensä kyllä huomioidaan ihan selkeästi se, että kuinka vaikea mikäkin stemma on. Monesti saattaa olla niin, että esimerkiksi se stemma, jolla kulloinkin on melodia, niin niiden harjoittelumäärä on sitten vähän pienempi ja sitten harjoitellaan enemmän niitä muita ja vaikeampia. Ja siinä tietysti sitten niin kuin kuoronjohtajan osaaminen, että miten niitä kannattaa niin kuin porrastaa ja millaisissa pätkissä ja niin edelleen. Eli ihan niin kuin se viikkoharkoissa niin kuin siinä on ero, että kuinka mitäkin harjoitellaan, mutta sitten myös kotona, että meillä on riippuen vähän tilanteesta, niin yleensä on saattanut olla niinku ihan laulettuja stemmanauhoja, sitten meillä saattaa olla stemmaharjoituksia erikseen, joissa on sitten vaan esimerkiksi yksi stemma, että vaan vaikka pelkät bassot, jotka sitten treenaa sitä pelkästään sitä omaansa, ja sitten on semmosia niinku, mikä tää nyt on, siis sellaisia koneella tehtyjä stemmanauhoja, että on vaan niinku tavallaan se nuotti, mutta sitten poistetaan ne muut stemmat ja sitä pystyy treenaamaan. Eli on siellä siis kaikenlaisia metodeita siihen harjoitteluun. Ja niin kuin sanottu, että mulla on useasti kuitenkin helpompaa kuin muilla. Ei siis minun taitotasoni takia, vaan sen takia, että kun mä oon sopraano, niin useasti mulla ei ole niin paljon opeteltavaa kuin mitä on sitten niillä, joilla on enemmän stemmaa. No onko sopraanoille myös tarjolla sitten semmoinen stemmanauho, vai onko se vaan pelkästään sitten niin kuin altoille, bassoille ja tenoreille? Yleensä
melodiasta ei ole stemmanauhaa, eli jos pitää opetella ihan vain melodia, niin sitten se tehdään muilla metodeilla. Toki meillä on sillä, että harjoituksissa saa niin kuin nauhoittaa itsellensä, ja monesti tehdäänkin niin, että joku koordinoidusti nauhoittaa ja sitten koordinoidusti jakaa kaikille. Et jos on vaikka kaikille ihan uusi kappale, joita meillä on ollut paljon, koska meillä on myös niitä uusia suomalaisia kappaleita ollut. Esimerkiksi se meidän hovisäveltäjä Juhana Mattilan tekemiä, joita kukaan ei ollut se aikaisemmin kuullut, niin sitten me kyllä niin kun niitäkin nauhoitellaan ja opetellaan. Ja mun tapauksessa mulla on tuossa se piano ja ne mun huonot pianonsoittotaidot, niin sitten mä saatan niillä esimerkiksi harjoitella. Ja monet, joilla on piano esimerkiksi, niin ne sitten kokeilee itse kotona pianon avulla. Ja mä unohdin jo, mitä sä kysyit. Niin, että onko minkälaisia apukeinoja niiden melodioiden ja stemmojen opettelu? Joo. Niin yleensä tosiaan stemmanauhat on sitten, jos on stemma ja jos on melodia, niin sitten ei ehkä ole, mutta on, jos tarvitaan tai sitten käydään jostain jotenkin muuten sitä sitten läpi. Eli meidän kuorossa, siis Kanerva-kuorossa ei koskaan lauleta niin, että tässä on sulle nuotti eteen ja nyt vedät siitä prima vista. Mitä jossain muissa kuoroissa ehkä tehtäisiin niin, että siellä oletetaan, että sä osaat jo sen kaiken ja sitten yhdessä vaan hiotaan se, että miltä se niin kuin kokonaisuus kuulostaa, vaan meillä lähdetään siitä olettamuksesta, että kukaan ei vielä osaa yhtään mitään ja kappaleet voi olla ihan vieraita tai ne voi olla tuttuja ja sitten lähdetään yhdessä niin kuin rakentamaan sitä siitä. Joo, ja se onkin silleen niin kuin hirveän ihana. Jaha, okei, meillä on täällä tämmöinen kissakisulainen, joka täällä meidän mukana sitten. Se on hirveän hyvä, että on erilaisia kuoroja. Että on myös sellaisia kuoroja, joissa ei tarvitse osata, koska on sellaisia ihmisiä, jotka ei osaa nuotteja ollenkaan, eikä ne pysty itse haltsaamaan näitä tämmöisiä melodioita tai stemmoja, niin se on hirveän hyvä, että on niitä apukeinoja, että on niitä taustanauhoja, tai sitten siellä treeneissä saa sitten nauhoittaa se oman stemmansa, niin se on aina kotiin päin. Jos sanoit, että sanojen harjoittelu on sulle hankalaa, niin miten sä sitten yleensä harjoittelet? Harjoitteleeko sä sanoja? No älä kerro kenellekään, mutta aika vähän. Niitä ehkä pitäisi harjoitella hiukan enemmän. Mä erityisesti vihaan niin sanottuja pikkusanoja, että jos ne on just niitä ja tai nyt tai taas, niin sen muistaminen, että mikä se nyt näistä on mun mielestä ihan mahdotonta. Kun se on helppo muistaa ne pääkonseptit tietysti, että ollaanko tässä nyt metsässä tai järven rannalla tai mitä tässä tapahtuu sille yleismaailmallisesti tässä biisissä. Mutta sitten nämä pikkusanat on semmosia, että ja nekin kuitenkin pitää mennä oikein, koska sen tietysti kuulee sitten, jos yksi laulaa jotain muuta. Mutta suurimmassa osassa se oppii siinä, koen ihan vaan meidän viikkoharjoituksissa ja sitten riippuen siitä, että jos on joku erikseen opeteltava, niin kyllä mä sitten joskus teen sitä, että mä pistän sen kotonakin sen kirjan kiinni ja yritän muistaa, että muistinko mä nyt kaikki sanat oikeasti eikä pelkästään sellainen sinne päin. Okei, joo. Multa monesti kanssa kysytään, että no miten kun mä en millään niitä laulun sanoja meinaa oppia, että mitä vinkkejä sä siihen antaisit, niin mä monesti sitten sanon, että kirjoita ne sanat ylös. Että kirjoita ja mielellään sille, että sä kirjoitat ihan kynällä. Koska siinä sulla tulee erilainen kontakti siihen asiaan kuin sitten, jos sä teet sen tietokoneella. Koska tietokoneella sä meet vähän nykyisin, me ollaan niin paljon tietokoneella ja kirjoitetaan muutenkin, niin me mennään vähän semmoiseen autopilottiin siinä. Mutta silloin kun sä nykyisin kirjoitat ihan lyijykynällä tai kuulakärkikynällä, niin se on hirveän hyvä tapa. Ja sitten yksi semmoinen toinen keino on tietysti se, että kun sen melodian opit, niin sen jälkeen, kun sä oot kirjoittanut ne sanat, niin lue ne sanat. Lue ihan ääneen. Eikä ihan puhumalla vaan silleen, että ihan kuin olisit uutistenlukija ja niin kuin kertoisit sitä, koska se auttaa sinua myös siinä artikulaatiossa hirveän paljon. Ja tavallaan se myöskin sitten, sä pääset sisäistämään sen, että mitä siinä biisissä oikeasti haetaan. Että tavallaan sä sitä kautta saat sen. Joo, mahtavaa. Sitä me tehdään joskus Kanerva-kuorossa, että joko kuorojohtaja tai sitten esimerkiksi joku kuorolainen, meillä on muun muassa yksi erittäin taitava runonlausuja, niin hän esimerkiksi joskus lukee meille ääneen ne sanat
nimenomaan tuosta näkökulmasta, ei niinkään välttämättä siitä ihan sanojen oppimisen näkökulmasta, vaan siitä näkökulmasta, että missä tässä nyt oikeasti puhutaan, koska laulaessa saattaa joskus käydä niin, että sitä vaan niin kuin laulaa niitä sanoja tai vaikka fraseeraisikin ihan järkevästi, mutta ei silti oikeastaan ajattele, että mitä tapahtuu. Kun taas sitten, jos sen niin kuin puhuu tai joku muu puhuu sen ja painottaa asioita ja niin edelleen, sitten sen yhtäkkiä tajuaa, että okei, tällainen tarina tässä olikin kysymyksessä. Kyllä. Ja vielä kun sen tekee itse, niin tavallaan sä kuulet, mitä sä itse teet, niin se jää niin kuin myös siellä opissa jää sulle vielä niin kuin paremmin sinne. Että toi on niin kuin hyvä, että on sitten sellainen, joka niin kuin ulkoa antaa sulle niitä infoja, mutta sitten siinä on hirveän hyvä lisä, että itsekin myös tekee sitä. Joo. Hyvä. No mikä on sun ihanin, mukavin, mahtavin kuorokokemus ja kuoromuisto? No kyllä se varmaan oli tämä meidän 80-vuotisjuhlakonsertti, Kanervakoron 80-vuotisjuhlakonsertti, joka oli nyt viime vuonna, koska siihen oli aika paljon harjoiteltu ja tämän ikävän koronan vuoksi me oltiin myös siirretty sitä, koska sen piti olla 75-vuotisjuhlakonsertti ja sillä että siihen silloin aikoinaan niin kuin panostettiin jo kertaalleen paljon ja sitten uudestaan paljon ja se tunnelma oli jotenkin niin kuin ihan omaa luokkaansa. Että yleensä välttämättä meillä on yleensä konsertteja 2 vuodessa, niin se kuuluu siihen normaaliin ja se on tietysti hauskaa ja se on tietysti se tavoite, johon niin kuin pyritään konsertissa, on aina hauskaa, mutta se juhlakonsertti oli vielä sitten jotain erityistä ja mä koin, että meillä oli hirveän niin kuin jotenkin, me oltiin paljon treenattu, meillä oli ollut myös niin kuin ulkopuolisia henkilöitä auttamassa ja sitten meillä oli niin kuin jotenkin semmoinen kamalan hyvä yhteisöllinen fiilis siinä. Et mulla esimerkiksi oli niin kuin, mä olin tosi rento ja iloinen koko konsertin ajan, mikä ei ole mikään itsestäänselvyys sinänsä, että niin kuin joskus vähän jännittää, mutta toisaalta se on myös asia, mikä kuorossa muuten Siuminen sanoi musta hauskaa, että sitä mulla ei ainakaan jännitä niin paljon. Yksin laulussahan se tosiaan on hyvin, hyvin yksin sen asian kanssa, mutta kuorolaulussa on kivaa, kun on se seurue ja saa tukea muista ja sitten se niinku, siitä tulee hyvä fiilis. Joo, mä olin itse kanssa kuuntelemassa sitä 80-vuotiskonserttia, niin oli kyllä hieno konsertti. Ihana kokemus, niitä kokemuksia sitten vaan lisää. No minkälaisia tavoitteita sulla on kuorolaulun suhteen? Mitä sä haluaisit vielä oppia kuorolaulun saralla? No, toi on hyvä kysymys. Nimittäin se, mitä mä haluaisin oppia, mitä mun mielestä olisi kiva pystyä sanoon 10 kuorolauluvuoden jälkeen, oli se, että osaisi ne stemmat niin kuin vielä selkeästi paremmin. Ja en ole siinä kovin hyvä. Meillä on muissa stemmoissa siis tenoreita, bassoja ja alttoja, jotka osaa niin kuin tosi hyvin, ja ne pystyy aina pysyä niissä yksin. Niissä stemmoissa ne oppii ne ihan hetkessä, vaikka ne olisi kuinka vaikeita. Ja sitten vaikka niiltä ottaisi kaikki muut alttokaverit tai jokut pois siitä ympäriltä, niin ne silti osaa laulaa sen. Ja mä esimerkiksi silloin tällöin ilokseni lauleskelen alttoon mukana ja totean, että ihan hyvin menee, mutta sitten jos mä otan yksin siitä vastaan, niin ei siitä tule mitään. Joten edelleen se stemmalaulu on niin kuin ainakin semmoinen siitä huolimatta, vaikka sitä nyt on tässä jonkin aikaa niin kuin harjoitellut ja olen toki kehittynyt siinä ihan sikana ja olen kehittynyt siis kaikissa muissakin asioissa ja äänenkäytössä ja rytmin seuraamisessa ja johtajan seuraamisessa ja kaikissa jutuissa ja siinä harmonian kuuntelemisessa ja kaikessa. Mutta vielä paremmaksi siinä, että osaa varmasti vastata omasta stemmastansa, vaikka se olisi jotain vaikeatakin, niin se olisi ehkä se. Joo, meillä tulee tällä stemmalaulua, täältä tulee wow. Joo. Eikö sua huomata nyt yhtään? Niin. Voi. No kuule, sit kun mulla on nyt tää tämmönen askel kohti kuorolaulua ryhmä ja siellä nyt näitä tämmöisiä kuorotaitoja nyt mietitään, niin millaisia taitoja sun mielestä kuorolausella pitäisi olla? Onpas siinä hyvä ja vaikea kysymys. Mun mielestä tärkein taito, mikä kuorolaisella pitää olla, on varmaan se, että nimenomaan haluaa nauttia siitä yhdessä laulamisesta. Et niin kun,
kärjistetysti sanottuna, jos tykkäät vain olla yksin äänessä, niin kuoro ei välttämättä ole se oikea paikka, koska se koko pointti tosiaan mun mielessä on siinä, että sitä tehdään yhdessä sitä asiaa. Mutta se on ennen kaikkea ehkä asennekysymys, että haluaa laulaa muiden kanssa yhdessä ja haluaa säätää sen oman tekemisensä siihen, mitä muutkin tekee. Yhtä lailla meillä on siis silti siellä paljon tyyppejä, jotka tykkää laulaa myös yksin tai just jotka niinku laulaa säännöllisesti karaokessa tai missä liian yksin jutuissa vaikka kuinka taitavasti, niin se ei ole mitenkään sulje sitä pois, mutta sillä että sit myös oikeasti niinku todellakin haluaa tehdä yhdessä ja se, miltä kuoro voi kuulostaa niin kuin parhaimmillaan silloin, kun ne on yhtenäinen instrumentti, niin siitä pitää niin kuin mun mielestä nauttia. Mutta suunnilleen kaikki muu varmaan on sellaista, minkä voi oppia. Jos mä ajattelen, minkälaisia kuorolaisia mä oon tavannut 10 vuoden aikana, ja Kanerva-kuorossakin on ollut niin kuin välillä tullut lisää ja uusia, ja siellä on, niin kuin, osalla on tosi monta vuotta taustalla, ja osa on käynyt muutaman vuoden ja sitten lähtenyt, koska esimerkiksi on ollut nuoria, jotka on vaihtanut, niin kuin, siirtynyt johonkin muualle töihin tai opiskelemaan tai muuta, niin monilla ihmisillä on niin kuin, tosi hyviä kuorolaulutaitoja, vaikka en edes tiedä. Erityisesti yksi mun sellainen ystävä, joka sitten on muuttanut pois Tampereelta, jolle oli just sanottu, että et sä osaa laulaa ja ei tästä mitään tule ja sillai. Ja sitten kun se tuli sinne, eikä omasta mielestään sen niin kuin oppinut nopeasti tai jotain, se oppi kaiken ihan hetkessä ja lauloi kuin enkeli ja laulaa edelleen kuorossa nykyään tosin tuolla Vantaalla, niin monilla on niin kuin kyllä niitä taitoja olemassa, että se niin kuin, monet, jotka haluaa laulaa, niin kyllä heillä on riittävää rytmitajua, heillä on riittävää niin kuin kiinnostusta siihen yhdessä tekemiseen. Ja myöskin ehkä semmoinen asia, että sitä, että osaa välttämättä ihan yksin niin kuin kaikki melodiansa ja kaikki stemmansa, niin sitähän välttämättä ei tarvii. Jossain paikassa tarvii, jos olet jossain huippukuorossa, niin ehkä sulta sitten odotetaan sitä, mutta monissa tavallisissa kuoroissa, joissa pystyt tekemään sen yhdessä muiden kanssa, ja sä tiedät ehkä omia vahvuuksia tai heikkouksia ja tiedät, että sä pystyt niin kuin muiden kanssa laulaa, niin esimerkiksi Kanerva-kuorossa se riittää hyvin. Joten monet varmasti, niin kuin useammat kuin jotka nyt laulaa kuorossa, niin vois hyvin laulaa kuorossa. Okei, eli tavallaan sä et niin kuin painota sitä, että pitää olla hyvä stemma laulussa, kun tulee kuoroon. Niin, se kai siis riippuu varmaan kuorosta, mulla ei ole niin monesta kuorosta kokemusta, mutta meillä esimerkiksi Kanerva-kuoro on sellainen suhteellisen niin kuin matalan kynnyksen. Sun tarvii haluta oppia ja sun tarvii tietysti niin kuin ymmärtää se, että ootko sä nyt laulamassa oikeaa asiaa vai etkö. Mutta sitten jos sä pystyt siihen, niin sit sä voit opetella. Jotkut opettelee enemmän. Kyllä mä tiedän, Kanerva-kuorossakin on ihmisiä, jotka panostaa paljon, koska niillä menee enemmän aikaa siihen niiden stemmojen oppimiseen. Jos sä haluat sitä tehdä, niin sittenhän siinä niinku kehittyy ihan hirveästi ja se antaa sulle jotain ihan uutta. Ja sen jälkeen kaikki laulaminen, mitä sä ikinä voit tehdä, vaikka sä vaan laulasit kavereittes kanssa, on paljon jännempää, koska sit voidaan laulaa stemmoja tai luoda sinne itse stemmoja tai tehdä jotain sellaista, mitä ihan vaan niin kuin yhteen ääneen laulamisella ei pystyisi tekemään. Joo. Eli aina ei välttämättä kuorolaulussa tarvita sitä, kun moni jännittää sitä, että kun mä en nyt välttämättä osaa stemmoja, niin sulla on semmoinen positiivinen ajattelu siihen, että okei, että kyllä niitä oppii, niitä stemmojakin laulamaan. Ja se stemmojen laulaminen ja niiden oppiminen, niin se on yleensä sitä vaan, että pitää vaan jaksaa ja jaksaa ja jaksaa tehdä sitä duunia uudestaan ja uudestaan ja treenata ja treenata ja treenata. Et siihen ei oikein oikotietä, vai onko? Tietääkseni ei. Okei, Kisu on sitä mieltä, että on oikotie. Joo, okei, mutta me ei tiedetä, että mikä se on. Joo. No mitä sä haluaisit sanoa sitten tämmöiselle kuorolaulusta kiinnostuvalle, joka miettii kuoroon liittymistä? No mä haluan sanoa, että kaikki vaan kuoroon mukaan. Se on hauskaa, se on erityisen hauskaa. Jos yksin laulukin on sun mielestä hauskaa, niin kuorolaulu on vielä monin verroin hauskempaa. No onko jotain semmoisia taitoja, joita sä ajattelet, että kuoroon tulevalla pitäisi ehdottomasti olla ennakkoon? Se on varmaan vaan se, että on niin kuin valmis hyväksymään sen, että en ole tässä nyt yksin laulajana,
vaan olen tässä osana kokonaisuutta. Joskus se voi tarkoittaa sitä, että joudun opettelemaan enemmän kuin joku toinen. Joskus se voi tarkoittaa sitä, että minun pitää laulaakin vaikka vähän hiljempaa tai vähän kovempaa tai mukautua siihen kuoronjohtajan rytmiin, mutta kaikki se on mun mielestä sillä tavallaan nimenomaan asennekysymys, että jos tuntuu siltä, että haluaa olla osana sitä kokonaisuutta, niin kyllä siihen useimmat pystyy. Ja stemmoja voi aina oppia. Ja stemmoja voi aina oppia. Joo. Okei. No mitä terveisiä sä haluaisit lähettää muille kuoroissa laulaville? No, mitäs mä haluaisin teille lähettää? Ehkä sitä, että musta olisi kiva muuten tehdä enemmänkin jotain yhteistyötä tai jotain. Muitakin kuoroja on aina kiva nähdä ja kuulla ja semmoisia terveisiä esimerkiksi, että mitäs jos vaikka niin kuin oltaisiin yhtenäisempi kuoromaailma tai koko kuoro niin kuin yhteisö Suomessa ja tehtäisiin vielä enemmän jotain yhteisiä hommia. Niitähän on toki kaikenlaisia ja esimerkiksi Tampereen Sävel, mikä on kuorotapahtuma, niin siellä on kaikenlaista kivaa ja sillä, että mitä olen itse jonkin verran ollut mukana, niin sehän on tosi hauskaa sitten, koska kuorolaiset jo muutenkin tykkää laulaa yhdessä ja olla yhdessä, niin sitten jos vielä on muidenkin kuorojen kanssa yhdessä, niin se on vielä kivempaa. Ja sitten ehkä tietysti toivon sitä, että meillä on, että me kuorolaiset kaikki tehdään kuoroihin tulemisesta mahdollisimman helppoa. Meillä on erilaisia kuoroja, totta kai toisiin kuoroihin on helpompi kävellä sisään vaan kuin toisiin. Jotkut laulaa ihan vaan vaikka kaikki melodiaa, niin semmoisiakin kuoroja on. Ja sitten taas on niitä, missä odotetaan paljon, niin kunhan me kaikki tehdään sitä työtä, että kaikki, jotka haluaa laulaa kuorossa, niin löytäisi jonkun kuoron, joka on heille sopiva. Ihanaa, mahtavaa. Että siinä oli myös niin kuin kuoroharrastusta miettivillekin sitten oli sitten sitä asiaa. Joo, no koska tämän podcastin nimi on Laulun iloa, niin mitä laulun iloa merkitsee sulle? No ainakin mä oon havainnut semmoisen, että niin kun mä menen kuoroharjoituksiin ja joskus on sellainen, että nyt on räntäinen maanantai ja pitkä joku työpäivä tai joku takana, niin sitten se on niin kuin, meneminen on vaikeeta, mutta sitten kun siellä on, niin ei se kyllä koskaan tunnu siltä, että harmi kun tulin. Se on vaan niin kuin kivaa. Laulaminen on ihanaa, se piristää päivää, se vie myös ajatukset muualle. Laulaessa on mun mielestä ainakin hyvin vaikea ajatella mitään muuta, varsinkin kuorossa laulaessa, koska sä seuraat jo valmiiksi kaikkea, mitä muut ihmiset tekee, mitä kuorojohtaja tekee, niin sä oot elät siinä hetkessä sen ajan, kun laulaa. Ihanaa. Ihana, mikä merkitys siinä on. Olipa meillä ihana tämmönen lämmittävä pakkaspäivän jutteluhetki tästä laulamisesta. Nyt siellä on ulkona taas tosi paljon pakkasta, pitäkää itsenne lämpimänä. Kiitos ihan hirveästi Inka, kun olit mun vieraana. No, kiitos Kirsi. Kiitos myös sinulle Laulun iloa podcastin kuuntelija, kun olit mukana kuuntelemassa. Ota podcast seurantaan ja tilaa Kirsi Sipinen YouTube-kanava, niin saat aina etunenässä sitten tietää uuden podcastin ilmestymisestä. Ja koska me teemme tätä harrastuksena, se auttaa minua myös sen podcastin kehittämisestä ja antaa tietoa siitä, että oliko sillä aiheella semmoista kaikupohjaa, mistä olisi hyvä keskustella. Koska yritän näissä podcasteissa tosi paljon eri asiantuntijoita, eri harrastajia, eri näkökulmia tuoda äänestäjälaulamisesta. Ja mulle kannattaa ehdottomasti laittaa myös palautetta siitä, että mitä tykkäsit. Jos tämä jakso resonoi sua, niin paina ihmeessä sitä tykkää-nappia, koska sekin antaa mulle sitten infoa sitä, että okei, tässä oli jotain semmoista, joka sitten on itsen lisäksi on sitten muillekin semmoinen merkityksellinen. Ja uusi jaksohan tästä podcastista ilmestyy aina sunnuntaisin, että sunnuntaisin kello 9 sitten uutta sinne on ilmestymässä. Täällä hyvän äänen lähetteläänne Kirsi Sipinen ja tämä on Laulun iloa asiaa äänestäjä laulamisesta. Tavataan jälleen seuraavassa jaksossa.